Mitäs mulla on tänään kalenterissa? Ai niin, mulla on Pekan kanssa toi palaveri iltapäivällä ja pitäisi antaa vähän palautetta ja sparrata häntä, kun työtulokset on jäänyt alle tavoitteiden. Miten annetaan palautetta? Meistä kaikki tuntee hampurilaismallin, vähän positiivista, negatiivinen pihvi väliin ja loppuun positiivista palautetta. Jos multa kysytte, niin älkää antako palautetta tällä mallilla. Mun mielestä paras palautemalli on huolellisesti suunniteltu 3 ruokalajin menu. Jokainen ruokalaji, niiden maku, keskinäinen suhde on huolellisesti suunniteltu. Tällöin mitään ihmeellisiä yllätyksiä ei pitäisi syntyä. Miten tähän päästään? No harjoittelemalla tietysti. Miten tää palaute kannattaisi aloittaa? Nää on ihan surkeita nää sun tulokset. Ei, en mä voi noin sanoa. Lytätä heti. Hei, miten meni niin kuin omasta mielestä? Liian negatiivinen. Hei, mä ajattelin, että juteltaisiin näistä sun tuloksista, että minkälainen fiilis sulla itsellä on? Ei toikin ole jotenkin hassu. En minä tiedä. Teatreworksiltä löytyy apuvälineitä näiden tilanteiden treenaamiseen. Erilaisista palautetilanteista on muutenkin hyvä saada kokemusta etukäteen. Meidän tarkoituksena on auttaa ihmisiä harjoittelemaan vaikuttamista, niin ei tarvitse sitten jälkikäteen harmitella, kun ei mennyt ehkä ihan välttämättä putkeen.